No niin, iltaa täältä perseestä taas. Nyt jatketaan hommia ja ihan nyt ekaksi tänne on siirappin keittoa luvassa. Sen verran, että saadaan tuossa säiliötä vähän tyhjemmäksi. Niin sitten päästään sinne kylälle. Ja miksi mennään kylälle taas, niin on pakko tankata vehkeet täyttä ja sitten piti sitä tunkkia kahtoa, mutta mitä luvin kommentteja, niin mitä tunkkia kopelissa saattaa tai olla ees. Se on varmaan sillä se rengaspumppu, mitä mä katson, se on tunkki sillä kaupan hyllyllä. Sama mikä mulla saa tallissakin maassa. Sä nyt äkkiseltään voi näyttää tunkille, kun sitä kahtoo. Mutta jos näin on, niin jännä, että pelissä ei oo tunkkia. No mitä nyt helvettiä. Älkää tehkö perässä. Ketkä nyt pelaatte muut, niin kannattaa pilkkoa nämä puut. Jos vähänkään haluaa niin järkevästi, mutta minä nyt teen omalla tavalla aina. Noin. Täällä on 102. Mikä se on niin paljon? No, se on hyvä, vaikka se on niin tynnyrin verran jo valmiina. No, tässä on tämä sitten, että tää nyt menee vaan autoa täällä. Laitapa kohtaa, että tämä on niin täyttyy, sitten tämä niin meillä on 3 tällaista mihin samalla myyntiin. Tuo on hyvä homma. Tosi hyvä homma. Tässä nyt ei mene ihan kuin 5 minuuttia, kun tämä täyttyy, niin päästään sitten lähtemään kylälle. Sitten laitetaan pökköä peissä, se valuuttaa sen, mitä valuuttaa tähän säiliöön. No ihan täyttynyt, laitetaan yksi puu. 96. Ja sataa siinä on. Hyvä, hyvä. Noin. Nämä romut tuohon pihalle. Nyt haetaan sitten lava-auto. Ihan nopeasti valuika haetaan tänne. Tää taas joku ääni kuuluu. Tai sitä kuuluu taas joku lentokone tuolla pihalla. No ei voi mitään. Mä kukaan ehkä kuvittelen, että alueesta täällä olisi joku auto ajamassa tänne. Voi olla. Eikö ole jäänyt talliin valotkin, ne pitää sammuttaa. Niin täällä on se rengaspumppu tämä. Tämä voi äkkiseltään näyttää kaupahyllyssä tunkille, jos kahtoo. No siellä on meidän pemaari edelleen ihan paskana. Ei varmaan ikinä valmistu, mutta leikittää, että se ei valmistu joskus. Oho, kamatkin lentää, että avaa ovet ja tippuu kamat pihalle. Eikö vaan takaisin tehtävä sitten kylälle? No niin, kun löytää muuta, ainakin pitäisi myydä taas no ruoat myyvä ja tämmönen perus varmaan jakso taas tulossa. Tämä nyt peli on vähän mennyt tähän, että ollaan päässyt tähän tavallaan rutiineihin kiinni, niin tämä on tämmöstä toistoa vähän. Ei ole ihan täysin joka jakso toistoa, mutta tyyli joka 3. jakso tämmönen työjakso. Missä tavallaan aina samat tämmöiset niin tehtävät on. Eikö vaan pökköä pesään, se on puolillaan jo. Ei tarvi odottaa, kun ihan niinku hetki tässä päästään lähtemään. Nämä kun myyvään saadaan 600, sitten me pitäisi 4 saadaan tyhjää, sitten otetaan ne tyhjät mukkaan vaan tänne. 5-8, onko mulla sahaa mukana täällä? Oh, paitsi että mä hyppäsin taas auton kyyttiin. Tässä voisi niinku kahtoo. Tai no, täältä voi kaattaa pari puuta nyt valmiiksi. Just näitä vaahteluita kaattaa pari. Noi. Hyvinpä mahti. Siinä on hyvä kasa sitten poimia. Ja kun seivattaa sitten peli
kun lopetetaan, niin ne on kaikki semmoisia pieniä sitten, niin on helppo laittaa kyytiin. Nyt täällä onkin sitten jo aamu, nyt hidastuu tämä siirappin tuleminen sitten. Ainakin 100% 50 pinnaa hidastuu. No, hyvin se siti tulee tuolta. Kyllä me saatiin nyt tuosta yli puolet pois. Mutta se on taas pari jakson päästä, se on ihan niinku turvoksissa tuo. Meillä pitää yli yksi puu laittaa tuo. Haluuhan nytte poika sieltä laittaa musiikkia. Miten mä en kuule mitään itse omaan korvaan? Miks tää niinku saa ton CD-nkin? Mä oon katsoin niinku pitäisi ottaa levyjä sitten. Tää voi niinku Sumen kanssa niinku ite laittaa omaa musiikkia sitten. Ja voi olla niinku oikeesti joku kansio, mihin voi laittaa omat musiikit. No valuhan nyt. 2. Vieläkö me pitää yksi puu laittaa? Ei tarvii. 3. Vielä yksi täppä, niin se on sitten siinä. Valuhan nyt sinne. No mitä helvettiä, valuu. Muin kiitos. Sitä hanaa kiinni. Nyt lähdetään sitten. Kyllä alle kiertämään se perusleikki. Ollaanko joku saatanan postijakaja? Vaikka meillä ei tässä postia ole yhtään mukana. Nyt tässä ollaan ovelia, voidaan tästä ottaa ihan niinku pari tukkia, toki kuitenkin nyt veljelukset pysähyttää myymään ruohonpoikasta, niin ihan pari tukinpätkää tähän, niin saadaan muutama kolikko sitten taas tälleen tehokkaasti. Annetaan vaikka 5. Noin. Nyt jos veli on kotona, niin se on sitten 4-9 meidän välit. Niin tavallaan pelissä huomenna tiistaina, niin se on sitten 50. Niin tulee sitten yllätys meille. Ei tule kuitenkaan mitään. No eipä se ole niinku väliä tulee tai ei. Elä tipuu. No se tippui sitten siihen. Oli vältettävissä, mutta meni tästä tota niinku pomppusinta reittiä, en tiedä minkä takia. Nyt jännättää, onko veli koton. Vaikka nyt ei oo pakko vielä ollakaan. Mennään tänne muuten kylälle eri reitti. Mennään tuosta kautta kylälle. Sitä vissiin päästään siihen siirappitehtaan pihalle, niin no on se tuolla onneksi tuo. Päästään siirappitehtaan kautta, niin se on sille helppo reitti. Ei tarvitse ajella ees taas kylälle. Oliko nämä molemmat tyhjiä? Oli joo. 16. 32. 64 saan tästä. Saatiin niinku polttoainerahat ilmaiseksi tavallaan. Nuu, ja sitten otetaan tältä. Ei mulla on ruohoa. Paitsi no, me ei pitänyt purkaa tuo. Ei se haittaa. Koska ei kukaan ikinä päkkiä halua ostaa. Nyt kun mä purin sen, niin kuitenkin kun haluaa se ostaa sitten sen 10 päkiä. Aha, se ei halua ostaa sitten. Tuo ei haittaa, se on 48, joo, se on varmaan huomenna sitten ostaa tuon, niin se on 50, ei ole väliä. Sitten lähettää eka kertaa kylälle eri reittiä, nyt laitetaan vähän vaihtelua tähän. Mennään kuitenkin tämän tien kautta. Kyllä huutaa ykkösellä koneen. Tosissaan ketkä ei tiedä, tätä voi mennä. Joku laittaa mun aikoinaan kommentin, että tästä voi niinku mennä kylälle myös. Tavallaan ei oo niin pomppunen reitti tämä. Tässä on vaan yksi paha tämä siltassa törmää.
Kaitte, sen saattaa lentää noin meren pohjaan kaikki tynnyrit. Hetkinen. Nyt mennään tästä. Vaikka tuossa on tuo tie. Tämä on tuo niinku selvästi pidempi reitti tämä. Tuolla se silta on. Sä nyt pääsit tuota niinku merenrantaa pitkin menemään joo, mutta... Mennään nyt tästä. Onpa hyvä oja tuohon laitettu. Minkä helvetin takia tuommoinen oja tuohon kanssa laitettu? Onko summerkar tyylinen? Ei hitto, tuolla on muuten... Mitä? Et vittu oo tosissa, mä en tänne voi mennä. Viimeksi mä tässä kyllä sillata ajoin. Miks täällä on niinku tiesulku? Tai tämmönen niinku työmaa laitettu. Tämä muuten ei onne ollut, kun mä tässä meni. Nyt helvetti äijät. Ylehdys saatana sen naamalle. Noi. Onpa laihat jalat. Näköjään tämä on sitten blokaattu. En tiedä syytä. Mutta nyt me ei tästä päästä, meidän pitää mennä takaisin tai kiertää sen ison tien kautta. Tuon sillan kautta pitänyt kiertää. Miksiköhän tämä on niinku suljettu? Mä sanon kerran tää niinku mappia tutkailin, että tästä mentiin silloin autolle. Mä muistan sen ulkoa. Tai nyt ei sitä näköjään mennyt. Mennäänpä nyt tästä niinku metään läpi. Nyt sitten lähdettiin tältä niinku oikomaan mehtäreittejä, ei voi mitään. Tämä varmaan kostautuu, mä nyt sanon suoraan sen. Tämä nyt näyttää aika hyvälle tämä. Tää voi ottaa pukea, että niinku yhtäkkiä tämä auto pysähtyy kun seinää. Sitä ikinä ei tiiä. Nyt tuli mehtä sitten vastaan. Tuossa on yksi maatilaa. Täällä kun syvä ojaakin näköjään. Okei. No ei tuo syvä. Tuosta päästään tuosta... Tästä päästään. Näin hyvä. Nyt loppureitti on sitä asfalttia. Eli ajattele mehtää. Nyt tämä siellä kävelee, tulee vielä toinen silta sitten. Ja rata on tuossa tuo. Tuo on niinku tavallaan peli, mitä viimeiseltä vuotta tuo radan saaminen auki. Mä oon YouTubessa jotain videota nähnyt, tai niinku... En oo kahtonut, mutta on nähnyt niinku otsikoita, missä niinku pikkukuvassa sun otsikossa sitä näissä niinku porukkaa ajelee täällä. Täysin tunnetulla Pemarilla ajelee tällä radalla. Niinku vähän rattistuppien kanssa summitten kanssa niinku. Ihan tuli tosissaan ajelee. Tuokin on suljettu. Mitä ihmettä täällä tapahtuu tuolla pelissä? No siellä on siirappitehas. Hittaasti piirtää kyllä peli tuon näkymän tuon. Se oli pitkä oikoreitti, sanotaanko näin. Noin, sitä saatiin 600, se me otetaan kyyttiin. Kuitenkin nyt tällä viikolla pitää saada vietyä ainakin 3 tynnyriä. Niin pysytään siinä tiennausvaiheessa ja ylikki, kunhan nostetaan sitä palkkaa siltä isommaksi. Noin. Ja seuraavaksi sitten kaupalle. Pitää muistaa sitä ruosteen poistotasosta. Ruosteen poistot, polttoaineet. Sitten katsotaan tunkkia, vaikka sitä nyt ei oo. Mä tulen varmistaa sen kuitenkin. Siinä kai se oli mitä tarvittaa. Edelleen mä toivisin tähän peliin sitä traileria, millä vois vettää semmosen tynnyri. Niin tarvis joka satana jakso mennä tänne kylälle oikeesti. Vois vaikka siihen niinku trailerin hommaan tankata vaikka 500 litraa, se niinku riittäis vaikka kuukauden pelissä.
Moi, terve teille, sitä otetaan vielä ruohot pojille. Moi, kauppias taas ottaa siitä. Missä lukee 10 jointtipäkki? Vaikka mä purin sen. Onko tuo autokin tuohon kääntynyt? Mitenkin tuo auto niinku liikkuu tällä aina yöllä? Kuka tuota käyttää? Noin. Ja sitten välit on... Kalikasi Offroad 37, tuo lähenee myös maksimi. Entäs tuo sitten tuo Normandi? No sekin lähenee 34, aika hyvää. Niin tunkkihomma, ei tämä, tää on se tirepumppu joo. Tuo ostettiin tuo pellioikomiskitti, ei täällä ole niinku muuta. Muuta kuin nämä ruosteenpoistokitit. Sitten on harvest basket, mitä tarvita enempää. Kaikki on niinku. Voin tuosta yksi siirappi ottaa mukaan myös. Tai ottaa vielä tuosta toinenkin. Ja nyt kun ruvetaan innostumaan tuota vielä kolmaskin samalle. Crazy Thursday, 5 senttiä diskontti on super. Eikö Thursday? Sanoinko mä Sunday? Eli torstaisin saa alennusta superista. Se on se tuo polttoaine. Joo. Mä en tiedä mitä tää sansplomppia laittaa, kun sitä voi laittaa mihinkä tätä regulaaria, mutta... Alennus on aika turha, mutta muutenkin tämä polttoaine niin halpaa tällä. Nyt meillä on 5,5 tonnia rahaa tällä hetkellä. 5 päivän tyyliin tulee 5 tonnia lisää tonne. Nyt ollaan ihan just siinä vaiheessa, että rupeaa rahaa tulemaan niinku säästöä. Oho. Nyt yli mitä nuo rahat on, niin ne vielä tulee menemään kyllä pois. Sitten tulee olemaan niin paljon tuloja, että ei niinku kerki tulla, että ruvetaan säästämään johonkin. Mihin nyt sitä sitten säästäisi? Racetrackiin vai sähköihin? Se on 2 vaihtoehtoisia. Molemmat varmaan pitäisi hommata. Mutta niidenkin hommamisen pitäisi sitten tehostaa sitä niinku... aikaa lyhentää myymällä puita. Niin se on sitten työjakso perään, niin saatanasti. Nytkään mulla on kaikki mukana mitä mä tarvin täältä. Voitaisiin kahtoa tuo posti myös. Vaikka nyt tuskin sinne on mittaa tullut, katsotaan silti. Onko laittanut vaikka aiepa rahaa mulle? Lomarahat laittanut mulle. No eipä on mitään. Yllättikö? Täällä voi penkillekin istua. Ei tullut taas tuo äijä. Kuinka paljonko ajan itse hahmo kuolee siihen. Onkos tuo killesi tällä paikalla? Ei. Eikö on? Jutellaan senkin kanssa. Ostaakaan killesi, mutta katsotaan ostaako ruohoa. Minusta se ei ostanut. No eihän se osta, vii. No. Mä taas on yhden tähän niinku houkutus niinku tavallaan syötiksi. Tää voi niinku näitä... Joo, mutta kaikki mulla on tallessa. Eli killes ei käytä. Ja sitten ei käytä myöskään se sirappitehtaan myyjä. Mutta miksi se niinku haluaa ilmoittaa minusta eteenpäin? Koska täällä edelleen missä suuten täällä on niinku laillista kasvattaa ja halussa pitää ja poltella. Mitä edes kateellista porukkaa nuo on? Nyt vois meidän ensi jakson lähteä mökille sitten vihdoin, ja vaikka tuo nyt ottaa tuosta samalla sitten. Juoksee tuo auton tuosta ja sahaa kädessä juoksee sinne sitten lähtee sen mökille.
Me oli puhe aksivikin mennessä, mutta silloin jäätiin sinne mehtaan juntturaan, niin se unohtui. Pitäisi mennä puita kaatamaan sinne. Ja muutenkin viettää siellä joku hetki aikaa. Eikä vaan tänne suoraan. Tsekataan samalla se leveli sieltä, paljon on tullut sitä siirappia. Me ei varmaan paljon tullut. Olisiko joku 40 maksimissaan sinne? Sekin on jo puoli tynnyriä. Tuo onneksi ihan tyhjä tuo, se on hyvää. 109, tuo on hyvää muuten, tosi hyvää. Ihan yllättä noin paljon. Täällä on vieläkin lämmöt perkele, laitetaan puita vaan. Kai nyt sammunut, mutta se on silti lämmin. Niin vaan pari halkoa, niin... Siinä on valuuttaa lisää, niin kun näette, se rupesi valumaan heti. Ja nyt valuuttaa tuon tynnyrin tyhjäksi, on hyvä. Saatiin tosi niinku pienellä työmäärällä laitettua niinku tyhjäksi tuo. Näin saatiin nyt tämä homma päätöksi. Oli niinku, nyt tuli tehokasta työntekoa tämä. Saatiin tavallaan kaikki mitä piti, niin saatiin tänään tehtyä. Oho. Semmonen sieltä sitten. Millä tähän loppuun tämä varmaan tämä auto on lentänyt meren pohjaan. Nyt pitää vielä kastella nuo sitten kannabiks tosta pois. Tankata tuo roska tosta. Sitten ruosteen pois toki tänne promuläijään. Tänne on ottanut talliin edes kahtoon enempää, se on niin ruman näköinen. Tällainen ne hurraa kaikki, joo. Hyvä, että riitti polttoaine. Se nyt samalla kuin äänestää kerraakin sitä siirappia. Niin on kuitenkin päivä nyt. Nyt voisi tämä ruohonkin nyt polttaa pois käestä. Okei, hyvä. Riittääkö vesi? Riitti, hyvä. Mutta nyt mennään sitten... Otetaan polttunaamani ja seivattaan peliin. Eli nyt tänään saatiin tehtyä kaikki mitä piti. Se on hyvä homma. Tänään on sitten ruohonkin vielä saatanasti. Mutta ensi jakson tavoite lähteä sen mökille. Otetaan nyt tähän niinku... Rutiini-arkihommaan niinku paussi. Eli käydään mökille. Mutta nyt kiitoksia kaikille, palataan huomenna taas ja... Näin, ei mulla muuta, se on hei hei.